Uskon, että yhden tai kaksi laulua pystyt tekemään melkein kuka tahansa meistä, jos oikein kovasti yrittää. Mutta se, että joku tekee niitä 8000 ja vieläpä täysin sokeana, kertoo aivan käsittämättömästä kyvykkyydestä, täydellisestä poikkeavasta kyvystä. Samoin jotain tavattoman kaunista on siinä, että tekee viimeisen runonsa 95-vuotiaana illalla, eikä enää seuraavana aamuna herää tässä ajassa. Siinä tilanteessa, jos missä on turvallista tuntea siunattu varmuus, yksi pääosin 1800-luvulla eläneen amerikkalaisen Fanny Crosbyn tutuimmista kappaleista. Ja nyt Lars Erberg ja Liisa Niininen. Siunattu varmuus, Jeesus on mun. Voi mikä riemu on pelastettu. Jumalan lapsi, perillinen, verellä pesty on Jeesuksen. Tämä on laulu sydämeni. Yeah.